Hei. Tämä ei ole se video, minkä halusin tehdä. Halusin kertoa, miten tällä ajankohtaisella hetkellä, kiitos Microsoft, on asiaan perehtymättömälläkin helppo tapa päästä vanhasta tietokoneesta eroon ja saada siitä vielä rahaa. Niin ei kuitenkaan käynyt. Lähdin kuvaamaan tätä videotakin se näkökulma edellä, mutta kaiken tapahtuneen jälkeen siitä ei tullut mitenkään järkevää teosta. Tässä noin 45 minuuttia materiaalia tiivistettynä 5 sekuntiin, niin voi leikkiä, että se menee hukkaan. Nörttinä mulle oli kertynyt sellainen määrä ylimääräisiä osia, että sain niistä kasattua kokonaisen tietokoneen. Sen, joka tuossa nyt näette. En kuitenkaan itse tee sillä yhtään mitään, ja olin nähnyt mainoksia yrityksestä, joka on fiksu tapa ostaa ja myydä pelitietokoneita. Brenev. Brenev. Täytin heidän sivustolla erittäin kätevän laskurin, ja siinä missä tarjous ei toki vastaa hintaa, minkä itse myymällä voi saada, niin sellainen vaatii aikaa, ymmärrystä ja vaivaa. Yrityksen täytyy toki tehdä voitto, joten 84 € kuulostaa sopivalta, sillä he toimittavat minulle tyhjän paketin, johon mun täytyy vaan laittaa se tietokone ja viedä se takaisin toimituspisteelle. He hoitaa myös postikulut molempiin suuntiin. Ja koska tarkoituksena oli kuvata aiemmin mainittu video, niin olin dokumentoinut koneen kasaamisen ja ajoin sillä 3D Mark-testiohjelmankin läpi, kaikki toimi hienosti. Ja kone saapuikin heille sitten testattavaksi 19.8., mutta yllätyin, kun seuraavana päivänä sain tämän viestin. Tarkastimme tietokoneesi juuri ja emme saaneet sitä toimimaan. Syynä on hajonnut emolevy. Voisimme kuitenkin tarjota tietokoneesi osista 30 €. Vastaathan, jos uusittu hintatarjous sopii sinulle. Harmittelin mielessäni sitten, että kone oli hajonnut, ja olin jo sanomassa, että tämä sopii, mutta kyllä mua ihmetytti, miten se olisi hajonnut toimituksessa, joten pyysin vielä samana päivänä, että voinko saada sen koneen takaisin. Maanantaina 25.8., eli 5 päivää myöhemmin, en ollut vieläkään saanut vastausta viestiin, joten tavoittelin heitä puhelimitse yrityksen sivulta löytyneestä numerosta. Jonotin yli tunnin ajan ilman vastausta, joten laitoin uudestaan sähköpostia. Tähän tulikin sitten vastaus saman päivän aikana, jossa kone luvettiin palauttaa, eikä siitä aiheutunut mulle minkäännäköisiä kuluja. Muutama päivä myöhemmin kone saapui takaisin, mutta sitä kuitenkin puuttui 120 GB SSD, jonka olin siihen laittanut. Myös mukana antamani lisukkeet, kuten manuaalit ja prosessorijäähdyttimen kiinnitystarvikkeet eri kannoille puuttuu kokonaan. Laitoin tästä heille sähköpostia, ja siitäkin tuli vastaus nopeasti. Lisätarvikkeet olivat hukkuneet, mutta he toimittivat tilalle 250 GB SSDn ja hiirimaton. Asensin koneelle uudelleen Windowsin, se asentui moitteetta. Ajoin 3D Mark-testiohjelmatkin läpi moitteetta. Kone toimii ihan niin kuin pitääkin. Ja tämä on mun suurin ongelma tämän kanssa. Virheitä sattuu tietenkin kaikille, ja valitettavasti tähän kanssakäyntiin niitä mahtui useampia. Muut kuitenkin hoidettiin esimerkillisesti, mutta en voi olla miettimättä sitä, että olin luopumassa tästä täysin ehjästä koneesta 30 €, kun yritys niitä myy eteenpäin toki isommilla kovalevyillä ja uudemmilla koteloilla yli 300 € hintaa. En kuitenkaan keksi mitään testausmetodia, millä tuon emolevy voi todeta rikkinäiseksi, koska useiden testien jälkeen se toimii mulla aina vaan. Ehkä testaaja yksinkertaisesti teki virheen ja yritys toimii volyymilla, niin ei tämmöisen vanhemman koneen testaamiseen kannata käyttää enempää aikaa. Joka tapauksessa lopputulema on, etten voi tätä yritystä suositella, vaikka ajatuksen tasolla tämä on juuri sellainen yritys, mistä monelle on apua sekä myytäessä että ostettaessa. Nämä jutut ei kuitenkaan ole kaikille yksinkertaisia. Lisäksi kiertotalous tekee hyvää lompakon lisäksi myös tälle pallolle, jossa elämme, ja suorituskyvyn puolesta käytetty peli- tai toimistotietokone riittää monelle meistä vielä vuosiksi eteenpäin. Sen sijaan joudun suosittelemaan, että vaivaatte lähipiiristänne sitä ihmistä, jolla on osaamista ja mielenkiintoa tietokoneisiin. Tällöin toivottavasti vältytte vastaavilta kokemuksilta.